Suunta hyvä pallo sinne linjan taakse, Emenikelle. Emenikki ottaa vasemman jalan jälleen. Lähtee pommittamaan ja hieno kuti siinä! Ohittaa Moisanderin, loistava suoritus, yksilösuoritus Emenikkeltä. Mies, joka on henkilökohtaisesti pelattuna. Oi, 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 mikähän maali siinä on kyllä tämän kierroksen yksi komeimmista, edelläpä komeen osuma. Tammela, Ilves, Inter, kello 16, lauantai, terassikelejä, kipikuula, ilmapäätä, makkaraa, aurinko ja maskottikin paikalla.